Me ollaan paistajat ja tämä video on mainos. Tänään me päästään kokeilemaan sitä, kuka tekee parhaan ruuan purkkitonnikalasta, eli kaupallisyhteistyössä Kalvon kanssa tehty video, jossa jokainen meistä koittaa tehdä mahdollisimman hyvää arkiruokaa. Ja reseptejä on moneen lähtöön ja jotain pieni skapa siitä, että kuka tässä parhaiten onnistuu. Kato! Tässä on taas... Joo, ja sitten maistellaan ja yksi voittaa, kaikki muut on häviäjiä. Alright, täältä otetaan tulevat chapatit. Eli mä tein tommosen chapati- tai roti-taikinan tossa äsken. Ja nyt sitten paistellaan nää ihan ekana. Ja sitten sen jälkeen tämmönen mashhuni, eli malediivilaistyylinen tonnikala-salaatti, joka sitten kääritään sinne vähän niinku tortilla tapaan. Siis mistä se sun ruokas oli? Malediiveiltä. Malediiveiltä, toi on kyllä mielenkiintoinen. Kyllä, joo. Kerran vierailin Malediiveilla ja oli oikein hyviä aamiaisia aina siellä. Niin. Mitäs Hannulla? Tästä tulee tämmönen munamunakas. Munamunakas. Joo, eli tossa on munia ja sitten me käytetään tämmöstä niinku munajuustoa siihen tuomaan pientä vähän semmoista kermaista makua, pikkusen sipulia, suolaa, pippuria, kermaa, semmoinen helppo ja vielä vähän toisenlaista juustoa päälle, että kokeillaan tehdä tämmönen. Mitäs Tomppa? Mulla on tulossa perinteinen tunamelta. Mä niinku aika harvoin teen mitään perinteistä tämmöistä ns-helppoa arkiruokaa. Mä ajattelin, että onnistunkohan mä tuunaamaan niinku tunameltin semmoiseksi, että mä tykkäisin siitä todella paljon. Se on niinku lähtökohtaisesti aika semmonen simppeli, helppo ja hyvä ruoka, mutta mä teen siitä vielä paremmin. No niin, ja meikäläinen rupeaa tekemään lehtipihviä näistä tonnikaloista ja mä ajattelin sekoittaa kahta erilaista. Ja laitetaan sinne vähän mausteita ja sitten tehdään britatut ranskalaiset ja suppilovahverokastike, eli tämmönen legendaarinen huoltoasemilta tuttu annos. Pitäisi tulla aika hyvä. Mä ajattelin tehdä tämmösen tonnikalan kahdella tapaa. Tämmönen herkkuplätteri, eli siihen tulee tämmönen raikas varhaiskaalisalaatti, pikkusen chiliä, happoa, mausteita. Tännekin tulee tonnikalaa myös. Ja sitten mä tein tonnikalasta vielä kroketin, eli semmonen jonkinlainen massa, mikä uppopaistetaan. En ole ihan varma vielä, millainen massa siitä tulee. Mä vähän niin kuin lennosta koitan miettiä, että mitä sinne laitetaan, mutta eiköhän siitä jonkinlainen massa saada aikaiseksi. Mutta mä lähden tästä kaalisalaatista ensin liikenteeseen. Ihan vaan, että mä saan se happo kypsymään. Tästä on tavaramerkki, ettei pääse vaskelainen lipsahtamaan, niin viiltosuojahanskat käteen ennen kuin ruvetaan töihin. Ja hei, mitäs herrat, täällä on valinnanvaraa nyt. Mä luulen, että mä lähden oreganolla liikenteeseen. No mulla lähtee tää perus oliiviöljy. Joo, mulla on sama juttu, että mä käytän oliiviöljy settiä, siitä varmaan tulee todella nätti. Sopii hyvin tohon noin. Nyt kun on tehty valmiiksi tänne, niin pikkusen jauhoa päälle. Tosta noin. Pistää tämmönen lätty tohon. Ja sitten kaulimaan. On kyllä miehekäs kaulin. No. No. Tää tulee malediiviläinen kauli. Tää tulee pystymetsästä. Joo, eli mä laitoin tänne nyt inkivääri raastoin, pienen pala. Sitten valkosipuli raastettuna. Sitten laitetaan sinne vielä saloottisipuli. Sitten otetaan perunajauhoa vähän, niin saadaan siihen hyvä sitko ja sitten kananmuna ja sitten vaivataan se massaksi ja painellaan se tonne leivinpaperin väliin semmoiseksi lehtipihvin malliseksi ja pistetään se hetkeksi pakkaseen ja jähmettyy sen jälkeen. Monta kertaa Kalle oot syönyt bensiksellä tunalehtipihviä? Ja tonnikalasta tehtyä lehtipihviä. En kertaakaan, mutta tää video kun leviää, niin voi olla, että se on aika monen listoilla. Se saattaa olla. Tosiaan ideana siis on se, että laitetaan sipulit ja kaikki mitä pilkotaan, niin pilkotaan ne aivan niin pieneksi kuin vaan ikinä pystytään, jotta sit niitä ei mun mielestä tarvitse kypsittää. Eli se on se hieno puoli tässä, että kun sitten se leipä kasataan ja paistellaan tossa, niin sit se niinku, sitä sisusta ei silleen tarvitse kypsyttää. Mä toki ajattelin, että täällä meillä on tämmönen arkijuusto, niin painetaan sitä vähän tortsilla, mutta se on aika semmosia pikkujuttuja. Voidaan pistää pikku sitruunan kuori sinne vielä. Jäätävän kokoinen sitruuna. On muuten ihan mega sitruuna. Kotimainen. Kasvatit Espoossa.
Suoraan omalla ranchille. Aivan, ja Tim ja Mia tulee tietysti Se on se tuohon massaan. meri-ilma, mikä tekee hyvällä sykkeellä pojat Ja painaa. saan katsoa tätä pinta-alaa tässä. On niin leveä veitsi, että... Noin, sitten otetaan tonnikala. Kaksi tomaatti tonnikalaa ja pari normi tonnikalaa myös. Nämä on kyllä kätevä tää avaussysteemi. Sinne vaan öljyineen päivineen. Mites purkkien kierrätys? Purkit menee metallin keräykseen. Of course. Vastuullisuus ennen kaikkea. Kyllä. Eli Kalle käyttää kaikki öljytkin tuossa reseptissä sitten. Mä käytän kaikki öljyt, niin saan tosi hyvää makua ja otetaan ne öljyt sit vähän niinku kiinni tolla perunajauholla, että massasta ei tule liian notkea. Ai muuten tuoksahti hyvälle tuo. No niin, täällä on nyt mun maustehäsmäkät. Eli pieni pala inkivääriä, 1 chili, 1 valkosippuli. Tästä tulee vähän tämmönen aasialaisvivahteinen makumaailma tähän meidän kaalisalaattiin. Ja tuosta kroketista olisi tarkoitus tulla semmonen vähän pehmeämmän makunen, niin ne niinku sointuu kivasti yhdessä. Tää on vähän niinku se, pitää sisällä tätä kasvissettiä ja toinen on se hiilariproteiini lähde tässä annoksessa. Sitten vähän puristellaan kaalia, että se rikkoontuu se pinta siitä, niin se lähtee kypsymään ja valuttaa sitä nestettä sieltä. Varhaiskaalissa varsinkin on tosi paljon sitä ylimääräistä nestettä, niin me valutetaan ne pois, ettei tästä tule liian löysä. Et tänne tulee sitten vielä majoneesia joukkoon. Ja sitten kun aletaan tekemään näitä tortillalättyjä tai chapati-lättyjä, niin tärkeää on se, että se on tämmönen todella ohut, ei nyt ihan läpinäkyvä ja pannu on tosi kuuma, niin kuin näkyy. Ja sitten kun tässä on hyvä muoto ja... Mikäs toinen on? Ohkaisuus. Jumalan paksuus. Sitten kun tässä on hyvä muoto, niin ei muuta kuin heitää tuohon pannulle. Sillä lailla, että se ei mene 2 kerroin. Noin. Pikkasen tulee savua. Ei haittaa, mutta kuumaa pitää olla. Odotellaan ihan hetki. Sitten voidaan kääntää tässä välissä. Kattokaa. Hyvältä näyttää. Sitten tässä auttaa vähän, jos ottaa tosta reunoilta pikkasen painaa, koska se nousee tuolta. Sitten alatte näkee, että se tuosta keskeltä alkaa pikkasen pullistua. On ihme, jos toi ei pala. Se ei palaa. Ja sitten, kato, nyt se alkaa tuosta pullistua, niin se on valmis. Ei palannut kuin vähän. Sen kuuluu vähän palaa. Eikö siis tän näköinen se pitää Se on olla? täydellinen. Hyvän Se näköinen. on täydellinen. Tämä Mikon mylly on kyllä yhtä miehekäs kuin myllyn omistaja itse. Sitten perunajauho, kananmuna. Ruvetaan tästä vaivaan, katsotaan. Tarvitaan pikkusen. ehkä pikkasen Pieni kevät sipuli tonne krokettimassaa. Tässä on näppärä, kun tää tonnikala on kypsää, niin tätä voidaan maistaa heti tosta. Ei tarvi niinku... Mä voisin tarjolla tän tämmösenään vaan tosta lusikalla syötäväksi. On muuten aika hyvä. Pitäisköhän mun tehdä sittenkin tonnikala 3 tapaa ja iske siihen vaan 1 purnukka avattuna? se 3 tapaa olisi jotenkin seksikkäämmän kuulonen kuin toi 2 tapaa. Sitten alkaa tää ehkä jännittävä vaihe, mikä mua vähän pelottaa. Otetaan toi massa tohon. Tää on aika löysä. Painellaan se toinen leivinpaperi siitä päälle ja Mä en mitenkään tuomitse sun tekemistä eikä mitään, mutta miten sä ajattelit se fritata tuossa pienessä fritissä? mä frittaan sen pannussa. Okei, no niin. Loppuu se kettuilu aika nopeasti. Kato, ja Hannukin ilman haavoja selvisi. Onneksi kokki ei ole katsomassa kuution kokoa. Taas munat kulhoon seuraavaksi. Eli tehdään 4 munaa tällä kertaa, niin saadaan toi koko tonnikala siihen ja käytettyä sitten näissähän on kuulkaa öljyt valmiina mukana. Ei tarvitse kuulla laittaa kuvaa loraus tuolta pohjalta. Kyllä. Erinomaista oliiviöljyä. Joo, siis tää on kiva, että tuossa itse asiassa on niinku oliiviöljyssä. Että se ei ole semmoista perusöljyä, koska mä itse dikkaan siitä oliiviöljystä paljon enemmän. Joo, mulla on tulossa täällä tää krokettimassa. Täällä on tosiaankin yksi paahtoleipä. Laitoin mä nyt 3 purkkia tonnikalaa tai 4 purkkia kevätsipulia.
2 munaa, että me saadaan se massa pysymään. Voi olla, että täytyy hiukan laittaa vielä jotain kuiviketta, ettei tästä tule liian löysää. Mutta sitä varten mulla oli täällä nacho cheese tortilla sipsejä. Mä ajattelin, että mä voin vähän imestä nestettä ja ei välttämättä tarvitse lisätä suolaa ollenkaan, kun pistetään näitä. Ja tästä tulee varmaan aika eksoottinen setti. Seuraavaksi ruvetaan tekemään tosta suppilovahvaro kastiketta ja valmiiksi. Ja tässähän on ensimmäinen ongelma se, että tää levyn saa päälle. Tää on semmonen oma taiteen lajinsa. Joo, mä veikkaan, että sun täytyy Hannu pyytää laittamaan sen päälle. Se on ainoa, ketä sinun on saanut päälle. Mä jos tekee tästä tällaisia ohuita. Tää on muuten hyvä. Ohuita sliceja. Tosi tommonen mauton, mutta hyvä. Sulatellaan se tonne joukkoon. Sitten kun pannu on niin tosi kuuma, niin kannattaa kääntää se tosi nopeasti, koska se on niin ohut. Ja sitten valmis. Kattokaa. Aivan täydellinen. Sitten tosta kuivatut suppilovahverot on ollut vedessä lillumassa. Nyt puristellaan niistä tuo ylimääräinen neste kuivalle pannulle tai kattilaan. Ja sitten sinne tulee pikkasen kahvia myös sinne kastikkeeseen. Kahvi korostaa sienen umamia. Sitten tulee myös salottisipulia ja kuohukermaa tietenkin. Mitäs sanot, Kalle, miltä näyttää massa? Pysyykö kasassa, kun tästä lähtee kroketteja tekemään? Pysyy. Mä luulen kanssa. Mä en miettinyt tätä vielä niin pitkälle, että mihinkä tämä munajuusto tänne tulee, mutta mitä mieltä oot? Voisiko se laittaa tänne? Massaan sekaan. Mikä? Siitähän se kivasti sulaisi sinne. Ehkä sä nyt sitä sinne sekaan laita, kun laitat sen sinne ja sit juusto heti perään. No, Mut kyllä se voisi sekaankin pistää, koska sitten voi. sulaa Varsinkin jos sä sanot, että ei voi laittaa, niin sit mä laitan. Sienille pieni voi. Näyttää aika kuivilta, todella kuivilta. Oho. Sitten sinne laitetaan myös hiukan valkosipulia tosta. Mä laitan panerointipisteen tässä pystyyn ja sehän on simppeliä. Siihen tulee vaan munaa, korppujauhoa ja perusjauhoja, 3 eri kippoa ja sitten se kroketti isketään ensin valkoiseen jauhoon, sitten se laitetaan munaa ja viimeisenä korppujauhoja ja sitten se on valmis fritti. Täällä on valmis, niin kuin nämä sanotaan, rehut on valmiina. Eli siellä on sipuli, valkosipuli, selleri ja sitten sitruunan kuori ja vähän sitruunamehua. Sitten otetaan täältä tätä oliiviöljyllistä ja niin kuin näkyy, niin tää on niin kuin yllättävän helppo duunaa. Tonnikalaa kehii. Ja sitten loput tietenkin syödään. En ole vähän aikaa syönyt tonnikalaa, pakko sanoa, että tää on hyvää. Sitten eilen vedettiin hyvää settiä siitä, että kuka tekee parhaan majoneesin ja allekirjoittanut voitti sen, niin tässä on se eilinen majoneesi, eli itse tehtyä majoneesia. Siinä on pikkupotku valmiina jo, niin heitetään se kaikki tonne sekaan. Näin ja sitten ei mitään muuta kuin kaikki vaan yhteen ja ai että tästä tulee hyvä. Huikeeta kyllä. Oi, ja pikko hieno temppu, mutta onneksi ei oltu merellä töissä, olisi mennyt veteen. Sitten kahvia, pikkuloraus. Kahvikikka onkin mulle ihan uusi tuossa sienikastikkeessa, täytyy itsekin testata. Pikku sitruuna. Kaiken ruoan saa pelastettua kuohukermalla. Se on just näin. Näin, nyt alkaa näyttää aika hyvältä. Eli tää on tää massa tämmönen nätin näköinen, siinä on sopiva määrä tonnikalaa, niin sitten ei mitään muuta kuin. Eli tässä oli joku tämmönen perus ciabatta tyylinen leipä. Vähän paistellaan, ihan mini ruskistus tälle puolelle voilla ja sitten sen jälkeen täytetään se, lyödään yhteen, paljon juustoa väliin ja sitten vaan paistellaan niin kauan kunnes juusto on sulanut. Miedolla lämmöllä niin saadaan ehkä toi munajuusto sinne vähän sulamaan. Vähän olisi voinut ehkä olla pienempää paikkaa, mutta tää on semmonen niinku meikäläisen ruoanlaittoinen, tää on tästä rouheeta. Sitten puristellaan kaalisaatista hiukan nestettä. Tässä on niin lyhyttä aika, kun tää on saanut olla, mutta kyllä sieltä jonkin verran sitä nestettä silti irtoaa. Ihan vaan, ettei tule liian löysä salaatti. Sitä saa oikein puristaa. Oregano, tonnikalat käytetään tähän. Meillä on sitten tomaatti ja oregano. Aika hyvä kombo, etten sanoisi. Kyllä. Ja näähän oli tosiaan näitä käyttövalmiita, voisi iskeä suoraan sinne vaan. Oho. Mulla tuli tässä mieleen tässä ihan lennosta, että tätä purkkiahan pystyy käyttämään stanssina näppärästi. Kun mulla tulee toi salaatti, niin mähän voin tästä stanssata leivä. Sitten ei muuta kuin
pahtaa leivän vaan ja nätti knölli tohon noin, niin se on siinä. Toimii myös stanssina. Ai että, nyt elokuvateattereissa. No niin, nyt on chapatit valmiit. Kattokaa, kaunis nippu, ihania chapatileipiä. Ei siinä mennytkään kuin puoli tuntia. Mulla on niinku koko ruoka tehty valmiiksi. No katoppas vaan, kun tässä menee 5 minuuttia, niin mä oon valmis. Tonnikalat, 4 purkkia. Sä menet laittaa sitä sinne. Ihan kunnolla. Tosta noin öljyt sekaa, all in. Ja sitten semmonen huomio, että näitä kalvopurkkeja niin metallin keräykseen kaikki voi heittää sinne. Mulla toi pakastin oli nyt niin tehoton, että tää ei kerkeä oikein jäätyä, niin mun täytyy nyt tehdä pieni muutos mun suunnitelmiin. Tän mä kyllä haluan nähdä, kun toi Kalle homma lähtee tonne pannulle. Mun täytyy myöntää, että mua jännittää itseäni. No muakin jännittää Mä en vähän. tiedä, miksi mä en tehnyt tästä semmoista niinku inhimillisen kokoista. No niinpä. Mutta kun pakko olla pientä showta. Jep, eli mashuni. Tää on tämmönen malediivilaistyylinen salaatti. Tonnikalasta otetaan punasipuli biojätteeseen. Pikkusen tuonne, että vedetään se tonnikala tänne tasaisesti tekaan, niin se kääntyy sinne sisäpuolelle sitten. Nyt on leipä valmis, eli siellä on juusto pohjalla, sen jälkeen täyte, lisää juustoa ja sitten laitettiin vielä kanteen tuommoista sulatettua cheddaria ja nykästään se kiinni, koko paketti ja eikö se ole aika nätin näköinen, että saadaan vielä juustot tosta sulamaan, niin tää on niinku täydellinen veto. Mitä enemmän voita, sitä parempi. Hemmetin se räjähtää. Tää menee jo karkuun täältä. Ai. Mites se nyt meni sitten? No hyvinhän se meni. Miten se nyt meni omasta mielestä? Aika nätti. Katsotaan pysyykö kasassa. Pannulla leivitys. Tässä on mitään järkeä tuossa touhussa. Kotona kun teette, niin tehkää pienempi tästä pihvistä. Se on huomattavasti helpompi tehdä se sillä oikealla tyylillä, mutta tästä tulee vielä hyvä, uskokaa pois. Eikö tää ollut semmonen helppo ja arkiruokareseptejä kotiin? Hyvän näköinen sämpylä sulla tulossa. On se kyllä. Sipulit Ei tuohon me vielä niinku turhaa käännetään tonne sisäpuolelle. Mitäs Mikko olisi muuten mieltä, hutasko tää lisää tonnikalaa vielä? Kyllä se mä vois sanoisin, että toisen vois ottaa. heittää vielä toisen ainakin. Joo. Joo, otas tosta tommonen tomaatti tonnikala vielä sinne. Ja mä tässä tosiaan nyt pilkon jalapeenoja, sipulit on pilkottu. Ei, mulla unohtu potku tuolta kokonaan. Ja nyt mä otan tästä nämä siemenet pois tästä jalapeenosta, mutta muuten niin tosta vaan puoliksi ja sitten pieniksi. Noin, oma maan mukaan. Sitten 2 limeen, sitten vaan kaikki tänne. On kyllä tosi vaikea. Tää oli lehtipersilia. Itse pistäisi korianteria, mutta kun Tomppa ei tykkää, niin sieltä välistäkin tulee höyryä vittu. Oikeesti nyt vaan heität sinne öljyä lisää. Mä äsken nähnyt frittiinä mun kroketit. Sitten toivotaan, että ne ei hajoa. Ei tää vittu toimi kyllä se. Niin, mutta jos tää öljy olisi siellä lisää, niin se ei palaisi. Kato, ei, mä pelastan tän vielä. Palanen ja paahtuneen ero on häilyvän pieni, Kalle, muista se. Okei, no nyt ehkä. Ei, tää on just semmonen kuin toi pinta kuin olla. Joo, No, mutta ei se ollut tarkoitus olla rullaa. Et niinku. Mutta sanotaan, että tästä saa ehkä joku voi saada idean kuitenkin. Niin, kyllä. Mikko, auta. No. No. Sulla on niin mäskissä kädet, että... Noniin, sitten siellä on kaikki ainekset ja sinne vielä kookosta mukaan. Kookosta. Pieni suola. Pieni Tykkäätkö pippuri. kookoksesta? No, tykkäät sä? Eh, Kohtahan se nähdään. yleensä en tykkää. Ja sitten vaan sekoitus. Mutta nyt annetaan tulla mahdollisuus, että tajot sitä jotain semmoista, Joo. mikä maistuu. Tonnikala, kookos, sipuli, jalapeeno. Miltä kuulostaa? Mä kannoin tää suolaa ja pippuri tähän ja sit mä unohdin laittaa niitä tähän mössöön. Teekö itse sen sämpylä? Joo, tein. Tuli tämmöisessä pussissa. Kato. Hyvin teit. Tää on done. Niin ja siis mä oon valmis kans, että siinä Tomi huutelut. Tää ei ehkä käänny niin nätisti, mitä mä alun perin ajattelin. Tähän mun pannarini. Kyllä, siellä on Hannullakin hyvä pinta. Munasaus. Tässä on taas
Ei. Mä pystytään oikeesti niin. Palaneen ja paahtuneen ero häilyvän pieni. Sano minä. Kyllä. Niin tekee niinku hyvin paljon pienemmän, niin sitten on jos onnistunut. Sanotaan, että semmosen 10 hampurilaispihvin kokoisen, niin, eihän tässä just näin. sit ois mitään. Tää on hyvä. Mikäs saakelin pulla tänne tuli? Siinä otetaan pienet värit niin. Ja kun nyt palo sienikastikekin. Oi helvetti. No ei palannut. No saatiinhan me sitä kontenttia. Noin, se on valmis. Ei tullut pihvi, mutta tehkää kotona vähän pienempiä. Niin onnistut. Sitten lähdetään pleittaamiseen täällä. Mä löysin tämmösen aivan huikea kalalautasen, sopii teemaan. Perunat on kerran fritaattu ja sitten ne fritataan hetken päästä vielä uudestaan. Pikkunen tonnikala, kaalisalaatti ja aivan ihana tonnikala kroketti. Ja siihen vielä kaunis koriste. Se oli helppoa settiä set. Ja mennäänkö me sieltä ensimmäisenä? Mennään täältä ensimmäisenä. Leikataan tää neljään palaseen. No. Mikäs tää sun annos nyt oli nimeltään? Tämä on tunamelt. Tunamelt. Hyvin yksinkertainen ja Tuossa on vaan 4 palaa. Aikaan valmiin. niin ottakaa. Eikö sä itse maista sitä ollenkaan? No niin. Tää tuoksuu yllättävän hyvältä. Joo, sitruksinen. Joo. Siellä on tosiaan sitruuna ja sitruunan kuorta vähän se sisällä. Tämähän on oikein hyvä. Tosi sitruksinen, joo. Tää oli jopa itselle niinku yllättävän. Mun mielestä sitruuna sopii todella hyvin tonne väliin. Kyllä. Sopii kyllä. tonnikalan kanssa kyllä erinomaisesti. Ei ole kyllä mitään valitettavaa. Tämähän on tosi Ei. hyvä. Leipä varsinkin. Ehkä olisi itse tehty leipää voinut tulla vielä parempi. Tarkoitin, että leivän pinta on poistunut. Ja tätä sitruunaa tulee mun mielestä vähän liikaa puskea läpi. On se ehkä pikkusen sitruksinen, mutta kyllä se sopii tähän. Sopii. Joo, sitä kuorta olisi voinut ehkä laittaa pikkusen vähemmän. Muutenhan tämä oli aika nappisuoritus. Just näin. Erittäin hyvä. Ja mitäs Hannu meille tarjoaa? Tää on tämmönen juustoinen munamunakas. Munamunakas. Joo, näin rekkamiehen rouhealla otteella. No niin. Noniin. Vielä pikkusen vedetty, kato tuommoista juustoa tuohon pintaan, saadaan sen terveellinen fiba siihen. Niin. Mut sieltä ottakaa semmonen pala, että saatte Vähän ja kaikkea vai? Niin, vähän kaikkea. Ja tää on sillä niin edelleenkin palaneen ja paahtuneen ero häilyvän pieni. No joo, selkeästi. Oho. No, se kuuluu siihen. Esille panohan tässä on Rekkamies. aika miehekäs. Ei, tää on hyvä. On. On muuten hyvä makunut. Siis toi juusto luo sinne niinku tekstuuri, se ei ihan hirveästi maistu. Se oli niin semmonen Mä otan lisää. hentosen makunen juusto. Ja nimenomaan noita tummia paloja. Joo, siis toihan ei ole oikeesti palannut, vaan se on hyvän makuinen. Kyllä mä tykkään. Tämähän on kyllä oikein hyvä. Tää aika hyvin siis onnistui siinä mielessä, että tää tonnikala, niin kun, tää on sopivasti täällä välissä. Sitä ei tule niin liian paljon, mutta ei se myöskään sillä lailla, etteikö se jäisi niin kuin maistamatta. Siis sanotaan, että se oli nyt paremman makuinen kuin mitä se näytti. On muuten. Joo, kauniisti sanottu. Mutta niinku tämmönen kunnon proteiinimättö, munaa ja tonnikalaa, mitä muuta tässä oli? Juusto. Munajuustoa. Elikkä niinku Ja hyvä suola. reenimiehen ruoka ihan selkeästi. Kyllä. Mutta mitäs Juhon pallo sisältää? No niin, mullahan on sitten tämmönen klassinen tonnikala 2 tapaa. Elikkä tonnikala kaalisalaatti varhaiskaalista, vähän tommosia aasialaisvivahden makuja siinä. Sitten on tämmönen tonnikala kroketti, missä on noita nacho, semmosia kolmiomallisia juttuja. Sipsejä siellä. Nachoja. Avataanko Natsoja. kroketti ensimmäisenä ja kurkataan sisälle? Maistetaan ensin tää. Se pelottaa Selvä. yhteenkin. Tämähän on mun pannulla paistettu tää leipä. Ei kyllä, se oli Tompan pannulla paistettu. No joo, jos oikein Hyvin tulee toi inkivääre. Tosi raikas. Hyvä maku. Joo. Todella raikas. Kipakka, toi inkivääri on nyt niinku aika sellainen dominoiva tossa. Ei mun mielestä se on just sopiva. Niin kuin lähestulkoon täydellinen, voisin sanoa. Ja taas 5 palaan. Äsken oli sitruunaa liikaa, nyt inkivääri olikin täydellinen. Se oli täydellinen. Eli tässä on tää kroketti. Täydellinen. Näyttää aika hyvältä, pysyy hyvin kasassa ja Mut ei levähtänyt tunaa sieltä. ei levähtänyt, ei sen pitänytkään. Okay. Okei.
Hyvä makuinen on. Ehkä aavistuksen kuivahko. Tämmönen niin neutraali maku. Mä mieto. Jotain pientä potkua. Joo. Siis tuo leipä oli nyt mun mielestä paljon parempi kuin tämä. No, ne oli tarkoitettu silleen, että toi leipä on vähän voimakkaampi ja tää on sitten taas tämmönen vähän pehmeämpi. Mutta tähän olisi voinut kyllä ehkä pikkusen laittaa lisää makuja tähän massaan. Pientä potkua tähän. Vähän ehkä suolaakin. Ja sitten tää oli tää, mikä tähän kanssa periaatteessa piti vähän niinku... vähän niinku laittaa. Kyllä. Mutta hyvä. Ei. Joo, ehdottomasti. Ja haskalle. Niin. Ja sitten päästään lehtipihvin pariin. Siitä nyt ei ihan lehtipihviä tullut ja semmonen, kun kotona teette, niin tehkää semmosia pienempiä pihvejä. Tää toimii kyllä tää homma, mutta mä lähdin vähän keulimaan sen koon kanssa. Mutta hyvä rapsakka pinta siihen tuli jossain määrin ja suppilovahvira kastike ja ranskalaiset siinä. Maistetaan. Maistetaan. Lähdetään maistamaan. Lähteekö se sun pihvi sieltä ihan vaan painamalla? Kyllä se lähtee. Lähtee. Hyvin lähti liukuun. Tää on tosta tämmöstä rapeata pintaa siitä. Toi tonnikala kyllä sopii tosi hyvin tähän pihviin. Ja mä käytin 2 eri tonnikalaa. Oli Kyllä. se normi ja sitten se tomaattinen ja Joo. sit vähän inkivääriä ja Tää valkosipulia. on ehkä niinku paras tähän mennessä niinku sillä mikä miettii sen tonnikala niinku pitin kanssa oikein sillä että se tulee sieltä hyvin. Kyllä. Ei niinku, Haluan lisää. Pihvirakenteeseen jäi pientä parannuksen varaa, mutta ajatus tärkeä. Joo. Tästä saa kaikki hyvää Siis ideaa. tää olisi varmaan ollut niinku rehellisesti, että jos olisi ollut pienempi, ohkanen ja sä olisit kääntänyt ja fritannut, niin taas ollut ihan järjettömän hyvä, jos olisi ollut vielä niinku kokonaan rapsakkaa. Kyllä. Mutta sitten taas toi pihvi on mun mielestä sen verran maukas, että toi sieni ei ehkä ihan hirveästi tehnyt siellä. kyllä toi johonkin huoltoasemalle kannattaa lähteä. Kyllä. Kyllä, ehdottomasti. Siellä vähän huoltaa sen, nyt niin korvat höröillä. Kallella valmiin resepti. Kalle yhteys. Aivan. Joo. No, mutta mitäs meidän asiamatkailija tänään meille tarjoaa? No, meillä on nyt tää malediivilainen chapati tai roti ja siihen mashuni. Eli tähän nyt syödään käsiin. Eli otetaan tästä nyt ekana tortilla tänne pikkasen sulatettua voita päälle. Siitä voi jokainen ottaa oma. Ja sitten voi kääriä vaikka vähän niinku tortillaksi tai mitä ikinä haluaa. Mä tykkään vetää se tällaisena pienenä käärynä. No niin, maistetaanko? Te maistelettekin jo. Joo. Massasta jäi aika kuiva. Hyvä makuinen. Vähän on kuivaa, joo. Joo, hyvä maku. Se kuivuus vähän korostuu vielä tähän, kun tortilla lätty, niin tätä massaa ehkä olisi vähän enemmän vielä tänne väliin voinut laittaa. Majoneesia sisään saattaisi auttaa. Joo. Saisi semmoisen kosteamman koostumuksen. Ja sit niinku, tuossa aikaisemminkin puhuttiin, niin itse en tykkää tästä kookoksen mausta tää sisään. Mä kyllä tykkään. Tää täytyy olla hyvä makuinen, mutta just vähän majoneesia sinne, niin sit se olisi parempi. Mutta hyvä Mutta vinkki hyvä. tonnikalan teko, jos haluaa vähän erilaista. Ehdottomasti. On hyvä. No niin, nyt on ruoat maisteltu. Kaikki oli erittäin hyviä. Tässä oli paljon tämmöisiä aika erilaisia ideoita kaikilla, paitsi no meillä on nyt suhteellisen samanlainen idea, mutta kumminkin. Ehdottomasti pienellä kehityksellä nämä kaikki oli kyllä erittäin hyviä, mutta paras pitäisi valita, niin otetaanko silleen vaikka, että lähdetään sieltä, sanot mikä sun mielestä oli paras ja katsotaan mikä sai niitä ääniä. Oikeastaan tässä oli 2 semmoista ateriaa, mitkä niinku jäi mieleen. Tuossa oli Tomin tunameltti ja sitten Kallen tää hässäkkä. Ja nyt mä sanoisin, että Kalle vei nyt ihan slightlysti voito. Oi, kiitoksia. No niin, Kalle. No, mä oon itekin vähän samalla linjalla omaa annostani kehumatta sen enempää, mutta kyllä mun täytyy pistää Tompalle tästä piste. Joo, mä oon ehdottomasti Tompan linjoilla. Se oli yksinkertainen, mutta selkeästikin yksinkertainen oli tässä. Oli toimiva. Oli toimiva, se oli hyvä. Mä antaisin ehdottomasti Kallen linjalle. Mun mielestä toi rekkamiehen annos se maistui. Kyllä. No niin. Nyt Tomi voi ratkaista se aika helpolta. Siis mun on pakko antaa propsit myöskin Hannulle. Tää oli hyvä. Tää oli tosi hyvä. Mutta sama juttu, että Kallen ja mun linjoilla, mutta kyllä mä niinku, jos näistä pitäisi jompikumpi valita, niin uudestaan tätä omani söisin. Kyllä tää oli niinku, tää oli silleen parempi. Pienellä muokkauksella just se, että pienempi lätty tai pienempi pihvi, niin toi olisi varmasti voittanut. Kyllä. Näin. Elikkä Meltti voitti tämän kilpailun. Sitä kannattaa ainakin testata. Kannattaa kaikkia testata. Ja joo. Pienellä twistillä.
Mutta ottakaa Paisteen kanavat haltuun täällä YouTubessa, eli tilatkaa kanava, tykätkää tästä videosta ja myöskin Instagrami ja TikTokki on ehdottomasti paikkoja, jotka kannattaa pistää seurantaan. Kohti 100 000. Adios. Morjes, morjes. Morjes, morjes.